Tervetuloa Trail Huntersin Tube-kanavalle. Moro moro! Meillä on ollut ihan mahtava 2015 vuosi. Ollut ihan sikasiistii! Ihan sikasiistii! Siis kaiken kaikkiaan. Ja me ajateltiin vähän summata, että mitä tämän vuoden aikana on tapahtunut. Vähän itsekin pääsee kärryille. Miten sikasiistii tämä vuosi on ollut? Me ollaan käyty vetää polkupyörällä. Sitten me käyty ajaa enduroa. Sitten me ollaan käyty vetää haikki, watercrossia, suppausta, kajakilla, hevosilla. Sitten me on käyty alamäkiluisteleen Edmontonissa asti. Joo, sitten me ollaan käyty wakeboardaamassa ja surffaamassa. Joogaamassa Berliinissä. Sitten me ollaan ajettu hirveästi autolla. Sitten me ollaan käyty laskettelemaan ja lumilautailemaan. Sitten me ollaan käyty vähän kalastaa. Käytiin vähän veden pinnalla, eli sukeltamassa Kreikassa. Moottorikelkkailu. Mä oon myös moottorikelkkailu tänä vuonna. Yksi päällimmäisistä jutuista, mikä tulee mulle mieleen tästä vuodesta, on viime kesä ja meidän roadtrip. Mikä sieltä roadtripiltä tulee ehdottomasti mieleen on se, että tuli nähtyä aika paljon mutaa ja suota! Ja hienoja maisemia! Oli aika kosteeta ja mutasta ja sitä turvetta piisas! Joo, siis oikeesti hienoja maisemia. Oli. Me käytiin Ruotsin puolella, mutta se ja siis on tää kyllä niinku hieno maa. Ja sit varsinkin, että kun ajaa, niin ei aina välttämättä ota sitä highway, se nopein tie. Et sitten kun eksyy niille pikkuteille, niin sit sielläkin on niinku semmoista maisemaa, mitä ei välttämättä sitten niiltä isolta pääteiltä näy. Välillä voi vetää tien sivuun ja vetää vaikka pienet tirsat sit siellä jossain. En tiedä missä, mutta jossain päin Ruotsia. 2015, mitä jäi päällimmäisen mieleen? No sikasiistii, musta tuntuu, että mä oon innostuttu tämän vuoden aikana tosi monta kertaa ja saanut sellaiset kiksit, että on ollut oikeesti niinku adrenaliinit katossa ja ollut silleen wuhuu! Todellakin se piikki on mennyt sit niinku 150% ylöspäin. Mitkä on sun päällimmäiset fiilikset tästä vuodesta? No tietysti oli sikasiistii, mut kyllä mulle jäi mun omat kisat, oli eka kisakausi, niin se jäi tosi vahvasti. Ja sit sen kautta tietysti paljon niinku pikkunyansseja. Mut se semmonen tekemisen meininki, paljon saatiin tehdä yhdessä juttuja, mikä oli ihan sikasiistii. Taas sikasiistii. Paljon sikasiistii. Niin siistiä. Siistiä! Ihan törkeen siistiä. Tää on niin siistiä! Siistiä, mut kyllä Todella siistiä. oli. Oli tosi siistiä. Tosi siistiä. Sikasiistiä. Siis oli ihan sikasiistiä. Sen lisäksi, että me sanotaan sikasiistiin, niin me sanotaan Noniin. Noniin. no niin. No mut Noniin. Noniin. Okei, joo, ja no mitä sulle jäi? Se oli kajakointi, kun me oltiin Åressa Joo. kajakeilla. Se oli niin lekkeä, Kyllä. se koko päivä. Me naurettiin ihan sikana ja me oli hyvää seuraa. Niin oli. Se yllätti ehkä se laji meidät. Että ensinnäkin se oli fyysisempää, mitä me ajateltiin. Ja sitten niin me lähdettiin heti niin soitellen sotaa, että meillä oli niin selkeä plani, että mihin me vedetään, mutta emme ikinä sinne vastaisi puoleen Ei väliin todellakaan. Kotiinkaan hyvä, että päästiin sieltä, mutta se oli ihan sairaan makea reissu. Siitäkin huolimatta, että me tuli merisairaaksi ja ne fiilikset ennen kuin me mentiin sinne. Mä lupaan, että kofeiinkin mä vedän ensi vuonna. Mä niin valehtelen. Mä yritän tammikuulla ainakin olla vetämättä. Sitten tästä vuodesta, niin jos mennään tuohon muuta, että mitä jäi mieleen osioon, niin mulla jäi se, että tuossa kun oli eka kisakausi, niin se, että siinä huomasi, että fyysinen kunto ei ollut sitä, mitä se pitäisi olla ainakin mulla tuo enskapuolella. Sitten kun se kunto loppuu, niin sitten se meni ihan plörinäksi, että sitten olisi voinut lähteä himaan ja vetää loppupäivän leediä, mutta ensi vuodelle oppineena niin pitää vähän olla paremmassa tikissä. Niin kuin se Åre oli kisana ihan äärimmäisen raskas. Ylipäätään plus Oli. se, mitä me on keskusteltu, minkä sä oot heittänyt, niin se, että mitä sä treenaat edellisenä päivinä ennen kisaa. Et tyyppi vetää täpöä koko viikon ja vielä edellisen päivän ja sitten se lähtee kisaan. Ja siis Åre oli mun niinku viime kesän semmonen highlightti, mutta sitten se myös se low pointti. Et se oli törkeä hieno kokemus, mutta se oli fyysisesti, henkisesti tosi haastava, koska Saaga edellisenä yönä ennen mun kisaa niin teillä on jalkansa, niin että me istuttiin sitten eläinpäivystyksessä koko yö ja valmistautuminen jäi sitten aika nollille. Tää tunnerikas vuorokausi. Kyllä, sulla. mutta Joo. noillehän ei voi mitään, että pitää mennä vaan niinku elää siinä hengessä mukana, mutta kaikkea sattuu. Mut Saaga on kunnossa, se on kaikista tärkeintä. Ja nyt sä lähdet ihan eri fiiliksellä sit Åreen ensi vuonna kisaamaan. Niin lähden, eli ensi vuonna siellä on EM:t ja nyt sinne on laitettu lippu sisään vetää, että pääsis lähtöviivalle. Ja sitten tietysti nyt yhtä vuotta viisaampana, niin katsotaan, että maaliin tultiin viime vuonna, että toivottavasti sama toistuisi ensi vuonna sitten. Mulle taas sit semmonen niinku haastepykälä oli ehdottomasti tuo jännittäminen, että mä tänä vuonna onnistuin keräämään Endurossa jotenkin semmosen niinku ihan massiivisen jännitys tuntee itselleni. Ja sen kanssa on työstetty nyt Markon kanssa. Se on edennytkin tosi paljon ja seurataan sitä vielä ensi vuoden aikana. Mut se jotenkin, se nappasi niinku ihan totaalisesti kiinni. Kyllä. Ja siis ihan sika hyvä, että sä menit siihen, tiedätkö? Sitten tämän vuoden yksi ihan ehdoton niinku highlightti mulle oli se, että mut valittiin Enduroskenessä niin
2015. Meikäläinen. Nyt on hyvää spirittiä, hyvää henkeä. Hei, kiitos ja kumarrus kaikille, jotka mua äänesti. Sä olit muuten podiumilla kerran tällä Mä olin kaudella. siis mun ensimmäinen enduro-kisa ever ja heti podiumille. Mutta meitä oli toki 4 osallistujaa, mutta kuka muistaa, hei, tulokset pysyy forever. Eikä muuten ollut viimeinen kerta, kun sä oot podiumilla. Ei. Ei varmasti. Meillä on taktiikka. Niin se taktiikka on se, että me mennään kisoihin, missä on maksimissaan 3 osallistujaa. Ja mä olin itse asiassa myös tällä kaudella kerran Rovaniemellä. Mä valitsin niin kuin Suomen pohjoisimman CC-kisan, meni sinne. 3 osallistujaa. Mä tiesin, että jos mä oon vaan mämmi ihan kunnolla, että mä tuun maaliin, niin mä tuun olemaan siellä podiumilla, joten mä toin omat juomat luonnollisesti. Ja huomatkaa siis se, että mähän oon oikeasti Kristiinaa pidempi. Kattokaa nyt tää koko ero. Mä oon onnistuttu vedättää koko tää vuosi, että olette elänyt jännityksessä, että kumpi meistä on oikeesti pidempi. Sitten yksi juttu, mikä mulle tulee mieleen, meillä oli sit semmonen vähän niinku mini-roadtrippi, mä ettiin päälle 2000 kilsaa, käytiin Ylläksellä ja Levillä. Siellä oli kans ihan superkaunista. Me mentiin vähän sinne, minne nokka näyttää ja mikä fiilis on, ja me päädyttiin Luuleoon sitten loppujen lopuksi. Loppupeleissä. Joo, mutta päästiin kotiin sieltä. Tää vuosi on ollut vähän semmonen, että on välillä yritetty näyttää ihan nätiltäkin, laitettu ripsiväriä ja on ehkä hetkittäin onnistuttu, mutta sitten on sellaisia hetkiä, milloin ei ole onnistuttu ihan niin hyvin. Me ollaan tällä hetkellä Kärmekustaa Kiemurat kisoissa. Tää on yksi Suomen HC-mistä kisoista. Kanta-Hämeessä. Joo, tämmönen klassikko skaba. Tää on oikeesti sirkus. Mä olin viime vuonna räpiköimässä täällä. Tänä vuonna ollaan ihan niinku rollimakkara ja kaakaovoimalla. Mut ensi vuonna olisi tarkoitus vetää tää taas. Hei. Kova mimmi. Toi on aika HC nimittäin. Mä olin viime vuonna kattoo täällä ekaa kertaa. Eka nelipyöräisten kisa mulle, kun mä olin kattoo. Ei ollut helppoa edes katsoja. Mut sit ensi vuonna niin kisailut jatkuu. Tullaan tuottaa tosi paljon sisältöä taas eri lajeista, eri ilmiöistä, eri tapahtumista ja sekä tietysti meidän omista kisoista. Me tullaan julkaisemaan ensi vuoden puolella jaksot joka toinen keskiviikko kello 17 meidän kanavalla. Muista tilata ja muista kommata tuohon alle. Ihan näitä niin tämmöisiä peruskeskiviikkovideoita, mutta sitten meillä on teemoja, esimerkiksi TH Challenge, mikä käynnistettiin tänä vuonna, eli meitä saa haastaa. Bucketlisti me heitettiin kanssa 2015 tulos, 2 jaksoa on jo tullut, ensi vuonna niitä tulee lisää, eli lähdetään toteuttaa teidän unelmia. Tässä kohtaa niin haluaisin kiittää teitä ruudun toisella puolella. Et on ollut tosi kiva tehdä näitä klippejä, että me tietää, että kyllä näitä joku katsoo kuin me. Joo, hei, kiitos kaikille tosi paljon. On sikasiisti vuosi ollut ja ihanaa, kun olette Facebookissa ja Instagramissa käynyt kanssa elämässä tätä meidän kanssa. Me tullaan järjestämään myös tapahtumia ensi vuonna, tulkaa niihin mukaan. Ja ihanaa, että elätte hengessä ja jatketaan ensi vuonna samalla tavalla. Hei, ja vuodesta 2016 mehän perustettiin talli, Trail Hunters Lineup. Siellä on mukana Jenni Ja Mami. Eli näitä tyyppejä tulee näkyy myös ensi vuoden aikana. Itse asiassa meillä on vielä yksi bonari, eli ekstra panostus meidän talliin ja me tullaan palaa siihen myöhemmin. Nyt ei muuta kuin hei, ihan sika hyvää uutta vuotta kaikille ja palataan ensi vuonna. Hyvää uutta vuotta 2016! Pitää jättää ensi vuodelle Kristiinalle tänne merkki, kun se tulee ajaa tän kärmeksen. Läntetään se toho. Noin. Eli siihen ei saa nyt sit Kristiina ajaa ensi vuonna.